Oikein hyvää aamupäivää kaikille ja tervetuloa tähän sulkemiskorvauksen webinaariin. Sulkemiskorvauksen haku tosiaan alkoi eilen ja tänään meillä on vuorossa sitten tunnin mittainen webinaari sulkemiskorvauksen hausta. Minä olen Eeva Holopainen ja työskentelen viestintäasiantuntijana täällä Valtiokonttorin kansalaispalveluissa. Ja täällä on paikalla myös meidän asiantuntijoita Tinja Aho, Ville Kuivalainen ja Joonas Hakamäki. Voitte tuossa ruudun oikealla puolella näkyy tuollainen kysymysosio, missä voitte esittää kirjallisia kysymyksiä. Ja niihin pyritään vastaamaan tämän webinaarin aikana. Myös webinaarin loppupuolella, jos jää aikaa, niin voidaan vähän ottaa niitä tähän suullisestikin esiin. Ja sitten vastauksia niihin kysymyksiin julkaistaan sitten tuolla sulkemiskorvauksen nettisivuilla, eli valtiokonttori.fi/sulkemiskorvaus. Ja sieltä nettisivulta löytyy tosiaan noiden usein kysyttyjen kysymysten lisäksi myös laskuri ja sulkemiskaudet tällaisella havainnollistavalla kartalla. Niitä voitte käydä katsomassa, jos ette ole vielä tuolla sulkemiskorvauksen nettisivulla käyneet. Tämä webinaari myös tallennetaan ja tuo tallennelinkki löytyy tämän saman osallistumislinkin takaa ja linkki tähän webinaaritallenteeseen tulee myös tuonne sulkemiskorvauksen nettisivuille. Siirrytään sitten tähän meidän webinaariin, eli Tinja Aho ja Ville Kuivalainen kertoo ensiksi vähän sulkemiskorvauksesta yleisesti sen hakukriteereistä ja kuka voi sulkemiskorvasta hakea. Mutta olkaa hyvä, Tinja ja Ville. No niin, hyvää aamupäivää kaikille. Lähdetään käymään läpi tätä sulkemiskorvauksen toista hakukierrosta. Hakuaikahan tässä alkoi eilen 22. maaliskuuta ja hakuaika jatkuu aina tuonne 20. huhtikuuta 2022 saakka. Käydään aluksi yleisesti läpi tätä sulkemiskorvausta ja puhutaan myös lyhyesti tuosta tulevasta kustannusten kuudennesta tukikierroksesta. Sulkemiskorvauksen on tarkoitus olla kohtuullinen korvaus sellaisille yrityksille, joiden liiketoiminnalle on aiheutunut vahinkoja koronapandemian hallintaan liittyvistä sulkemismääräyksistä sekä yleisötilaisuuden kieltämisestä tai merkittävästä rajoittamisesta. Ja sulkemiskorvaus koskee sellaisia sulkuja tai yleisötilaisuuksien järjestämisen kieltoja, jotka on kohdistunut aikavälille 21. joulukuuta 2021–28. helmikuuta 2022. Huomion arvosta tässä on, että sulkemiskorvaus koskee nyt kaiken kokoisia yrityksiä. Joo, ja tosiaan sulkemiskorvaus ei ole yhteisön muodosta riippuvainen, eli kunhan on Y-tunnus, niin voi hakea sulkemiskorvausta, kuten kustannustukeakin. Ja jos lyhyesti tosiaan tästä kustannusten kuudennesta tukikierroksesta, joka saadaan sitten sulkemiskorvauksen hakuajan päätyttyä hakuun, niin kustannusten kuudes tukikierros on siis tarkoitettu yrityksille, jotka on kärsinyt pandemiaan liittyneistä rajoitustoimista, joiden liikevaihto on pudonnut merkittävästi koronapandemian vuoksi ja joilla on vaikeasti sopeutettavia tukikauteen kohdistuvia palkka- ja muita kuluja. Nämä pandemiaan liittyneet rajoitustoimet on kustannustuen kohdalla voineet olla vähän näitä varsinaisia sulkemismääräyksiä lievempiä, jos verrataan tähän sulkemiskorvaukseen, mutta kustannustuen kuudella tukikierroksella tosiaan edellytetään myös, että on ollut tällaisia julkisoikeudellisia pandemiaan liittyneitä rajoitustoimia, jotka on kohdistunut yritykseen tai sen keskeiseen asiakaskuntaan. Eli se on muun muassa keskeisenä edellytyksenä kustannustuen myöntämiselle tällä tulevalla hakukierroksella. Kustannustuen tukikausi on 1. joulukuuta 2021–28. helmikuuta 2022. Tässä voidaan huomata, että nämä tukikaudet sijoittuu aika pitkälti sitten samalle aikavälille tämän sulkemiskorvauksen kanssa. Ja tässä onkin tärkeää panna merkille, että yrityksen saama sulkemiskorvaus vähennetään täysimääräisesti mahdollisen kustannustuen määrästä. Eli jos yritys hakee ja saa sulkemiskorvausta, niin sitten tämä sulkemiskorvaus vähennetään lain mukaan ihan kokonaan täysimääräisesti kustannustuesta, jos yritys myöhemmin hakee ja saa kustannustukea. Ja tosiaan kustannustuen kuudes tukikierros on tarkoitus aloittaa haku täällä Valtiokonttorilla 26. huhtikuuta ja se on sitten haettavissa näillä näkymin tuonne toukokuun loppuun saakka. Eli ensin haetaan sulkemiskorvausta ja sen jälkeen sitten siellä huhtikuun lopulla avautuu tämä kustannustuen kuudes tukikierros. Tässä kohtaa on hyvä mainita, että jos tosiaan yritys ei jostain syystä sulkemiskorvauksen
piiriin pääsisi, niin silloin yritys voi hakea tätä kustannustukea. Eli se on hyvä muistaa, jos jostain syystä sulkemiskorvauksen piiriin ei kuuluisi. Ja kumpikin näistä tukimuodoista perustuu lakiin yritysten määräaikaisesta kustannustuesta. Ja lähdetään käymään sitten tarkemmin läpi tätä sulkemiskorvausta. Sulkemiskorvaus on tarkoitettu sellaiselle yritykselle, jonka tilat on koronapandemian hallintaan liittyvän säädöksen tai viranomaisen määräyksen nojalla pidetty suljettuna asiakkailta 21. joulukuuta 2021–28. helmikuuta 2022 välisenä aikana joko kokonaan, osittain tai sitten yrityksen on ollut tarkoitus järjestää yleisötilaisuus, jonka järjestäminen on kielletty. Ensimmäinen vaihtoehto on, että yrityksen on tullut pitää sen tilat suljettuna kokonaan. Käytännössä tämä koskee sellaisia tilanteita, joissa tartuntatautilain 58G-pykälän mukaan kunta- tai aluehallintovirasto on voinut alueellisesti kohdentulla päätöksellä määrätä suljettavaksi seuraavat asiakastilat, liikunta- ja urheilutilat sekä kuntosalit, yleiset saunat, uimahallit ja kylpylät, tanssipaikat ja kuorolaulu- ja harrastajateatteritilat, huvi- ja teemapuistot, sisäleikkipuistot ja sisäleikkipaikat ja kauppakeskusten yleiset oleskelutilat pois lukien vähittäiskaupan liiketilat ja palvelujen tarjoamiseen käytettävät tilat sekä kulku. Toinen vaihtoehto on, että yrityksen on tullut pitää sen tilat suljettuna osittain. Ja tämä koskee käytännössä ravintolatoimintaa harjoittavia yrityksiä, jotka ei ole voinut aukiolorajoituksista johtuen harjoittaa niiden liiketoimintaa. Tällaisten yritysten osalta suljetuksi osaksi katsotaan se osa päivästä, jonka tila on pidettävä kokonaan suljettuna asiakkailta verrattuna normaalin aukioloaikaan. Esimerkkinä tässä voidaan nostaa erilaiset illallisravintolat ja yökerhot. Toisaalta on hyvä muistaa, että esimerkiksi tällainen lounasravintola, joka ei normaalioloissakaan olisi auki kello 6 jälkeen, ei ole oikeutettu sulkemiskorvaukseen. Ja lisäksi tässä on hyvä huomioida, että erilainen ruoan tai juoma ulosmyynti eli takeaway-myynti ei ole ollut sulkemisen kohteena, eli sitä ei myöskään huomioida suljetun liiketoiminnan osuudessa. Ja sitten kolmantena vaihtoehtona tässä on nämä yleisötilaisuudet. Eli jos yrityksessä on ollut tarkoitus järjestää yleisötilaisuus, jonka järjestäminen on sitten kielletty aikavälillä 21. joulukuuta 28. helmikuuta. Eli edellytyksenä sulkemiskorvaukselle on tällöin, että kiellosta on aiheutunut yrityksen järjestämän yleisötilaisuuden peruuntuminen. Ja yleisötilaisuuden kieltämiseen rinnastetaan myös tämän yleisötilaisuuden osallistujamäärän rajoittaminen niin pieneksi, että tilaisuuden järjestäminen olisi ilmeisen mahdotonta. Ja jos ajatellaan, että milloin tätä osallistujamäärää oltaisiin voitu rajoittaa niin pieneksi, että tilaisuuden järjestäminen olisi käytännössä muodostunut ilmeisen mahdottomaksi, niin voidaan ajatella esimerkiksi tällaisia aluehallintovirastojen kokoontumisrajoituksia. Eli jos on ollut esimerkiksi 6 henkilön tai 10 henkilön kokoontumisrajoitus, niin voidaan todeta, että tällaisen suuremman tapahtuman järjestäminen olisi käytännössä muodostunut ilmeisen mahdottomaksi. Ja tässä kohtaa on hyvä mainita, että nämä vaihtoehdot ei tosiaan ole toisensa poissulkevia, eli yritys voi hakea sekä tilojen sulun johdosta että yleisötilaisuuden kieltämisen johdosta sulkemiskorvausta. Eli jos olisi ollut yrityksellä sekä sellaisia tiloja, jotka on ollut pidettävä kokonaan tai osittain suljettuna tällä ajanjaksolla, ja sitten lisäksi myös tällainen yleisötilaisuus ja sen järjestäminen on kielletty, niin molemmista voi yritys hakea sulkemiskorvausta. Sitten jos katsotaan tarkemmin tätä yleisötilaisuuden käsitettä, nyt kun puhutaan tästä sulkemiskorvauksesta. Sulkemiskorvauksen piiriin kuuluakseen yleisötilaisuuteen tulee olla avoin pääsy yleisölle. Eli tällä voitaisiin puhua esimerkiksi konsertista, urheilutapahtumasta, messutilaisuudesta tai elokuvateatterin esityksestä. Tässä on hyvänä ohjenuorana ajatella, että voisiko kuka vaan osallistua tilaisuuteen vapaasti tai hankkimalla lipun. Eli voidaan sitten todeta, että esimerkiksi yritysten sisäiset tapahtumat eivät ole sulkemiskorvauksen piirissä, koska kuka vaan ei voi niihin osallistua. Eli avointa pääsyä edellytetään ensiksikin. Yleisötilaisuus voi olla sulkemiskorvauksen piiriin kuuluakseen joko kertaluonteinen tai sitten toistuvasti järjestettävä. Eli molemman tyyppiset yleisötilaisuudet voi sulkemiskorvauksen piiriin kuulua.
Tällöin on huomioitava ero korvauksen määräytymisperusteissa, eli käytännössä sulkemiskorvaus sitten lasketaan eri perustein riippuen siitä, onko kyseessä kertaluonteinen vai toistuvasti järjestettävä yleisötilaisuus. Tähän palataan tuossa myöhemmillä videoilla sitten. Yleisötilaisuus on sulkemiskorvauksen näkökulmasta sellainen tilaisuus, johon osallistuisi vähintään 50 henkilöä. Eli tällainen minimiosallistujamäärä on asetettu kuin 50 henkilöä. Korvausta voi hakea vain yleisötilaisuuden pääjärjestäjä. Eli tässä on hyvä huomioida, että jos yleisötilaisuutta on ollut järjestämässä erilaisia alihankkijoita, niin heillä ei oikeutta ole tätä sulkemiskorvausta hakea. Eli on määritetty niin, että vain yleisötilaisuuden pääjärjestäjä voi sulkemiskorvausta hakea. Tässä on hyvä huomioida se, että jos yrityksellä olisi ollut tarkoitus järjestää useampi yleisötilaisuus, joiden järjestäminen on sitten tällä mainitulla aikavälillä kielletty, niin niihin haetaan samalla hakemuksella kaikkiin sitten sulkemiskorvausta. Ja sen voisin mainita myös, että tosiaan kun on tämä 50 henkilön minimiosallistujamäärä, niin se koskee jokaista yksittäistä tilaisuutta, eli vaikka yrityksellä olisikin sitten ollut tällä aikavälillä useampi yleisötilaisuus, niin näitä osallistujia ei lähdetä tässä summaamaan mitenkään yhteen, vaan jokaisen yksittäisen yleisötilaisuuden tulee täyttää tämä 50 henkilön minimiosallistujamäärävaatimus. Sulkemiskorvausta ei myönnetä siirretyn tapahtuman kustannuksiin, eli edellytetään, että tapahtuma on peruttu. Jos tapahtuma on siis siirretty eteenpäin, niin silloin se ei sulkemiskorvauksen piiriin kuulu. Käydään sitten läpi kolme sulkemiskorvauksen kannalta tärkeää käsitettä, eli sulkemiskausi, tukikausi ja vertailukausi. Sulkemiskaudella tarkoitetaan sitä aikaa, jolloin on ollut voimassa lakiin tai viranomaisen määräykseen perustuvia sulkemismääräyksiä. Ja aikaisintaan sulkemiskausi alkaa 21. päivä joulukuuta 2021 ja päättyy viimeistään 28. päivä helmikuuta 2022. Tukikaudella puolestaan tarkoitetaan sitä aikaa, jolta sulkemiskorvausta maksetaan. Ja sulkemiskorvausta voidaan maksaa niiltä päiviltä, jonka yritys on ollut suljettuna kokonaan tai osittain. Ja huomionarvoista on, että myös peruuntuneet yleisötilaisuudet voivat saada sulkemiskorvausta, kuten Tinja tuossa aiemmin kertokin. Ja lisäksi tässä tulee huomioida tämmöinen käsite kuin vertailukausi. Vertailukaudella tarkoitetaan sitä ajanjaksoa, jolta korvauksen määrittämiseksi tarvittavat tiedot huomioidaan. Sulkemiskorvauksen laskenta perustuu yrityksen palkka- ja muihin kuluihin, jotka huomioidaan tammikuulta ja helmikuulta 2022, sekä yrityksen itsensä ilmoittamaan sulkemisen kohteena olevan liiketoiminnan osuuteen, joka huomioidaan puolestaan marraskuulta 2021. Tarkastellaan sitten tätä sulkemiskorvauksen laskentaa tarkemmin ja mihin tämä laskenta perustuu. Eli sulkemiskorvauksen laskenta perustuu yrityksen sulkemiskorvauksen vertailukauden palkkakuluihin, jotka huomioidaan tosissaan tammikuulta ja helmikuulta 2022. Lisäksi sulkemiskorvauksen laskenta perustuu yrityksen itsensä ilmoittamiin sulkemiskorvauksen vertailukauden muihin kuluihin, ja nämä tiedot yritys ilmoittaa tammikuulta ja helmikuulta 2022. Ja lisäksi sulkemiskorvauksen laskenta perustuu yrityksen ilmoitukseen siitä, kuinka suurta osaa liiketoiminnasta sulkeminen välittömästi koskee. Ja yritys ilmoittaa hakemuksellaan sulkemisen kohteena olevan liiketoiminnan osuuden määrittämiseksi tarvittavat liikevaihtotiedot marraskuulta 2021. Käydään läpi sitten tämä sulkemiskorvauksen laskenta. Sulkemiskorvauksen laskennassa yrityksen palkkakulut huomioidaan kerrottuna sulkemisen kohteena olevan liiketoiminnan osuudella. Yrityksen itsensä ilmoittamat muut kulut huomioidaan kerrottuna sulkemisen kohteena olevan liiketoiminnan osuudella ja luvulla 0,7. Ja tästä saatu palkkakulujen ja muiden kulujen yhteissumma jaetaan vertailukauden kalenteripäivien määrällä 59, joka muodostuu tammikuun 31 ja helmikuun 28 päivästä. Ja tämä luku kerrotaan sitten sulkemiskauden kalenteripäivien määrällä, ja tässä tapauksessa sulkemiskaudella tarkoittaa niitä tosiasiallisia päiviä, joina yrityksen tilat on ollut suljettuna kokonaan tai osittain. Sulkemiskorvauksista vähennetään mahdolliset samoihin kustannuksiin kohdistuvat opetus- ja kulttuuriministeriön myöntämät tuet sekä vakuutuskorvaukset.
Ja jos korvauksen määrä vähennyksen jälkeen on alle 2000 euroa, sulkemiskorvausta ei makseta. Mutta huomion arvosta on, että muussa tapauksessa ei ole estettä maksaa myös alle 2000 euron suuruisia sulkemiskorvauksia. Sitten jos katsotaan tätä sulkemiskorvauksen laskentaa nimenomaan peruuntuneille yleisötilaisuuksille, niin kielletyn yleisötilaisuuden johdosta myönnettävä korvaus määritetään meillä niin, että huomioidaan hakija, joka on siis tämä yleisötilaisuuden pääjärjestäjä, hakemuksessaan ilmoittamat yleisötilaisuuden järjestämisestä 1.10.2021 alkaen, eli tuolta lokakuun alusta alkaen, aiheutuneet suuret, toteutuneet ja lopulliset kulut. Yleisötilaisuuden järjestämisestä aiheutuneet palkkakulut huomioidaan täysimääräisesti ja muut kulut sitten huomioidaan puolestaan kerrattuna luvulla 0,7. Tässä kohtaa on jo hyvä mainita, että kun seuraavilla videoilla käydään läpi näitä muita kuluja, niin niissä kyse on tosiaan sitten näistä muista kuluista tilasulkojen ja toistuvien yleisötilaisuuksien kohdalla. Eli kun on näitä kertaluonteisia yleisötilaisuuksia, niin meidän hakemuslomakkeelle voi sitten täyttää nämä kulut tällaisen tapahtuman järjestämisen kategorioiden mukaan. Jos on tuttu viime vuodelta tapahtumatakuu, jota Valtiokonttori myönsi koronatukena, niin hyvin samalla kaavalla mennään tällä hakemuslomakkeella sen suhteen. Eli siinä on tällaisia tapahtuman järjestämisen erilaisia kategorioita, joihin sitten yritys ilmoittaa tapahtuman järjestämisestä aiheutuneet kulut. Hakemuslomakkeen pitäisi olla aika selkeä ja ohjata hyvin sitten näiden kulujen ilmoittamisessa. Tämän tosiaan halusin tässä kohtaa mainita. Huomion arvosta on se, että kun tosiaan puhutaan toistuvista yleisötilaisuuksista, niin korvaus lasketaan edellisellä dialla Villen kuvaaman pääsäännön mukaisesti. Tällaisia toistuvia yleisötilaisuuksia voisi olla esimerkiksi sarjamuotoiset urheilutapahtumat ja elokuvateatteriesitykset. Eli tällöin ajatellaan, että kyse on tällaisesta yrityksen niin sanotusta perusliiketoimintaan kuuluvasta tapahtumien järjestämisestä. Ja silloin tosiaan käytetään tätä edellisellä dialla kuvattua pääsääntöä, joka koskee myös sitten tätä tilasulkujen osalta tapahtuvaa sulkemiskorvauksen laskentaa. Sitten jos tarkastellaan näitä sulkemiskorvauksen vertailukauden palkkakuluja ja niiden huomioimista, näissä mennään hyvin samalla kaavalla, kun on menty näillä kustannustuen aiemmilla viimeisimmillä hakukierroksilla. Eli jos on kustannustukihaku tuttu, niin nämä palkkakulut voi myös näyttää hyvin, hyvin tutuilta. Eli palkkakulut tosiaan huomioidaan meillä tulorekisterin tietojen mukaan sieltä tammi-helmikuulta 2022. Työnantajan sivukulut huomioidaan niin, että otetaan huomioon 20% tulorekisterin mukaisista palkkakuluista. Eli huomioidaan sivukulut tällaisena laskennallisena osuutena niistä tulorekisterin mukaisista palkkakuluista. Toiminimiyrittäjän palkkakulut huomioidaan YEL-työtulon mukaan. Eli huomioidaan laskennallinen palkka tammi-helmikuulta 2022 tämän toiminimiyrittäjille. Samoin henkilöyhtiön vastuullisen yhtiömiehen palkkakulut huomioidaan YEL-työtulon mukaan, jos heille maksettuja palkkoja ei ole ilmoitettu tulorekisteriin. Ja henkilöyhtiön eläkevakuutusmaksu lasketaan yrittäjän ilmoittaman YEL-maksuprosentin mukaan ja Valtiokonttori laskee sitten sairausvakuutusmaksun työtulosta. Eli näin huomioidaan nämä palkkakulut sulkemiskorvauksessa. Muina kuluina muistetaan, että tämä dio nyt koskee sitten ennen kaikkea näitä tilasulkuja ja toistuvia yleisötilaisuuksia. Näissä myös noudatetaan hyvin samaa kaavaa kuin kustannustuen viimeisimmillä aiemmilla hakukierroksilla. Eli huomioidaan liiketoiminnan joustamattomat muut kulut. Tällaisina esimerkkeinä voidaan mainita joustamattomista muista kuluista vuokrakulut, muut kulut liiketoiminnassa käytettävästä omaisuudesta, lupa-, jäsen- ja vakuutusmaksut, laite- ja esinevuokrat, käyttöoikeuskorvaukset ja lisenssimaksut, välttämättömät vuokratyövoimakustannukset ja lopulliset ennakkomaksut. Ja kun tosiaan puhutaan joustamattomista kuluista, niin tarkoitetaan sellaisia kuluja, joita yritys ei ole voinut sopeuttaa liikevaihdon alenemista vastaavasti. Eli tällaisia
juoksevia kuluja, joista yrityksen on huolehdittava, vaikka myynti olisikin laskenut. Ja vielä muita tuen myöntämisen reunaehtoja sulkemiskorvauksen osalta. Sulkemiskorvauksen myöntämisen edellytyksenä tosiaan on, että rajoituksesta ei ollut mahdollista poiketa edellyttämällä niin kutsuttua koronapassia, eli virallisemmin tartuntatautilain 58 I-pykälässä tarkoitettua EU-digitaalista koronatodistusta. Eli jos olisi ollut mahdollista rajoituksesta poiketa koronapassia edellyttämällä, niin silloin oikeutta ei sulkemiskorvaukseen olisi. Sulkemiskorvauksen enimmäismäärä on 2,3 miljoonaa euroa. Ja tämä enimmäismäärä vastaa kustannustukilain mukaan maksettavien korvausten yritys- ja konsernikohtaista enimmäismäärää, joka on siis myös tuon 2,3 miljoonaa euroa. Tätä kutsutaan tukikiintiöksi. Myös sulkemiskorvaus perustuu Euroopan komission hyväksymiin tilapäisiin valtiontukipuitteisiin ja Suomea koskevaan päätökseen. Ja tosiaan tämä samaan tukikiintiöön sitten kuuluu ainakin nämä valtiokonttorin myöntävät kustannustuet ja sulkemiskorvaus muun muassa. Eli siinä on tämä yritys- ja konsernikohtainen enimmäismäärä 2,3 miljoonaa euroa, joka koskee sitten näitä kaikkia. Ja sulkemiskorvausta haetaan meiltä valtiokonttorista. Sähköinen hakulomake löytyy osoitteesta valtiokonttori.fi/sulkemiskorvaus. Sulkemiskorvauksen haku avautui eilen 22.3.2022 ja viimeistään tukea on haettava 20. huhtikuuta 2022 kello 16.15 mennessä. Valtiokonttorin asiakaspalvelu vastaa mielellään kaikkiin sulkemiskorvausta koskeviin kysymyksiin. Meidät tavoittaa puhelinnumerosta 029-550-3530 maanantaista perjantaihin 9.3. Meille on mahdollista lähettää myös sähköpostia. Sähköpostiosoite on tämmöinen kuin sulkemiskorvaus@valtiokonttori.fi. Ja suositellaan lämpimästi tutustumaan meidän verkkosivuihin, mistä löytyy paljon tietoa sulkemiskorvauksesta ja sivuja myös päivitetään koko ajan haun edetessä. Osoite on tämmöinen kuin valtiokonttori.fi/sulkemiskorvaus. Kiitoksia Tinja ja Ville. Siirrytään seuraavaksi sitten tuonne sähköiseen asiointipalveluun ja sitä tulee teille esittelemään Joonas Hakamäki. Ole hyvä Joonas. No niin, kiitoksia. Eli katsotaan seuraavaksi, miten tätä tukea sitten käytännössä täältä meidän sähköisestä asiointipalvelusta haetaan. Eli tämä asiointipalvelu löytyy osoitteesta asiointipalvelu.valtiokonttori.fi tai meidän verkkosivuilta löytyy siihen myös linkki. Tänään ollaan täällä meidän sähköisen asiointipalvelun testipuolella, jotta voin esitellä teille vapaasti näitä kaikkia kenttiä. Eli kun saavutte tänne meidän asiointipalveluun, niin täältä löytyy useita erilaisia hakemuksia. Tässä tapauksessa haetaan siis sulkemiskorvausta. Toinen huomioitava täällä on käytännössä tämä yritystukien lisätietoilmoitusta oikaisuvaatimus. Eli sen jälkeen, kun te olette lähettäneet tämän teidän hakemuksen, jos teidän tarvii toimittaa tai teiltä pyydetään lisätietoja tai sitten päätöksen jälkeen haluatte tehdä oikaisuvaatimuksen, niin se onnistuu sitten tästä linkistä. Eli kun tästä klikataan, niin päästään tänne aloitussivulle. Täältä löytyy nyt yleiset ehdot ja ohjeet tämän hakemiseen. Ei lueta ihan kaikkea näitä läpi, mutta huomioitavaa täältä on oikeastaan nämä roolit, millä pystyy hakemaan. Eli suurimmalle osalle yrityksistä ei pitäisi olla mikään ongelma, eli te pystytte sitä teidän yritystäni edustamaan, mutta jossain tapauksissa sitten voi olla, että ei ole jotain näistä rooleista merkattu. Tai sitten jos haluaa antaa esimerkiksi kirjanpitäjälle oikeuden tehdä tätä, niin silloin tarvitsee olla suomi.fi-valtuudet-palvelussa antaa tällainen valtuutus yritysrahoituksen hakeminen. Ja tuon kun antaa, niin se sitten käytännössä kuka tahansa pystyy teidän puolesta täyttämään tämän hakemuksen. Mutta muuten kannattaa ennen hakemista lukea nämä tarkasti läpi. Tässä on kaikki yleisimmät ehdot ja sitten linkkejä tuonne meidän verkkosivulle, mistä löytyy lisätietoa. Hakemus tosiaan on auki 24. kello 16.15 saakka. Ja arvioitu täyttöaika on noin 30-45 minuuttia. Olettaen, että teillä on ne kaikki tarvittavat tiedot siinä saatavilla. Eli käytännössä kulut ja teidän liikevaihtotiedot on ne yleisimmät. Sitten, jos te olette tallentanut luonnoksen, eli missä tahansa vaiheessa tätä hakemista sen pystyy tallentamaan luonnoksena,
Eli voitte esimerkiksi tehdä ensimmäiset 3 välilehteä ja sitten tallentaa se ja palata vaikka huomenna siihen. Niin sitten se siihen pääsee tästä ja lisätieto ilmoitukselle löytyy myös täältä. Täältä sitten linkki. Aloitetaan hakeminen. Eli tässä vaiheessa tämä eroaa hieman tuosta varsinaisesta asiointipalvelusta. Eli varsinaisessa asiointipalvelussa tässä kohtaa tulee kaikki yleisimmät pankit, varmennekortti, mobiilivarmenne. Eli käytännössä ihan tavallisella pankkitunnistautumisella tunnistetaan teidät hakijana. Mä nyt tänne testipuolelle, niin ei tarvitse käyttää oikeita henkilötietoja. Tässä on siis vain tällainen generoitu hetu, eli ei ole kenenkään oikea. Tunnistaudutaan sillä. Ja tässä on nyt meillä tämmöinen kuvitteellinen henkilö. Eli käytännössä sen pankkitunnistautumisen jälkeen, jos olette vaikka verolle tunnistautunut joskus, niin samannäköinen sivu. Eli tässä tulee sitten teidän tiedot automaattisesti. Ja jatketaan palveluun. Ja sitten nyt kun me valittiin, että me halutaan sulkemiskorvasta hakea, niin seuraavaksi se etsii, että mitä yrityksiä meillä on oikeus edustaa. Tässä tapauksessa tällä meidän kuvitteellisella henkilöllä on vain yksi tämmöinen testifirma. Ja tässä vaiheessa sitten todennäköisesti huomaisitte, jos teillä ei olisi niitä tarvittavia rooleja tai valtuutusta, niin tässä ei silloin näkyy sitä haluttua firmaa. Eli suurimmalla osalla tässä on varmaan yksi firma, mutta voi olla totta kai, niin käytännössä ei ole mitään rajaa. Eli valitaan tästä tämä firma ja valitaan se ja siirrytään asiointipalveluun. Asiointipalvelu näyttää tältä. Tässä on siis käytännössä 5 täytettävää välilehteä ja sitten on tämmöinen vahvistusvälilehti. Ja 90 minuuttia aikaa täyttää hakemus. Sen jälkeen sitä istuntoa voi kyllä jatkaa, mutta käytännössä vaan se, että sitä ei voi jättää siihen yksinään 8 tunniksi. Et sen jälkeen se kirjaa teidät tietoturvasyistä automaattisesti ulos. Hakemus toimii 3 eri kielellä. Voi täältä ylhäältä halutessaan vaihtaa. Ja sitten meillä on chat-palvelu täällä auki kello 9-15 arkipäivisin. Niin sieltä voi kysyä myös apua, jos tarvitsee. Lähdetäänpä sitten täyttämään hakemusta. Eli nämä tulee suoraan siitä meidän aiemmasta pankkitunnistautumisesta. Sitten täällä kysytään puhelinnumero. Voidaan käyttää siihen tuollaista puhelinnumeroa. Ja sähköpostiosoite. Voidaan käyttää siihen nyt mun omaani. Eli tämä on se pääasiallinen osoite, mihin me lähetetään kopio tästä hakemuksesta heti sen jälkeen, kun se on lähetetty. Ja sinne tulee korvauspäätös sekä ehkä jopa tärkeimpänä mahdolliset lisäselvityspyynnöt. Eli lisäselvityspyynnössä on aina se 2 viikkoa vastausaikaa, niin siinä mielessä kannattaa semmoinen osoite antaa tässä, josta sitten tavoitetaan siinä annetussa ajassa. No sitten tässä on mahdollisuus antaa muu sähköposti, johon toimitetaan kopiopäätöksestä, mutta tähän tosiaan, niin kuin tässä lukeekin, niin toimitetaan vain ja ainoastaan se kopio siitä päätöksestä. Eli se ei ole niin kuin suoraan vaihtoehtoinen tälle aiemmalle, vaan esimerkiksi on sanottu kirjanpitäjälle suoraan lähettää sen päätöskopion, niin sen voi laittaa tähän kirjanpitäjän sähköpostilla. No korvauspäätöksen saa sitten 2 kielellä, eli suomeksi tai ruotsiksi. Se valitaan tästä. Ja sen jälkeen yrityksen tiedot tulee sitten automaattisesti taas siitä aiemmin täytetystä tiedosta. Näitä ei tosiaan pysty muuttamaan. No sitten konsernitieto haetaan vuoden 2020 tilastokeskuksen tiedosta, joka on siis tuorein, mitä heiltä löytyy. Eli riippuen siitä, mikä se tieto on, se näytetään tässä. Ja jos sitten jostain syystä se konsernitieto olisi virheellinen, niin tässä on tämmöinen kenttä, mistä voidaan painaa. No tosiaan tässä vaiheessa voi jo sanoa, että hakemus tosiaan toimii niin, että vähän riippuen siitä, että mitä teidän taustatiedot sieltä verohallinnolta ja muista tietolähteistä on ja mitä te täällä valitsette, niin tämä hakemukseen tulee tai poistuu kenttiä. Ja näyttää siis vähän erilaiselta eri henkilöille. No sitten nykyisen maailmantilanteellisen tilanteen johdosta, niin tässä on tämmöinen kysymys, mikäli yritys on sellaisen luonnollisen tai oikeushenkilöomistuksessa, johon kohdistuu EU-rajoittavia toimenpiteitä, eli käytännössä pakotteita. Mennään sitten eteenpäin. Tuo toinen välilehti on melko helppo täyttää, eli tässä kysytään ainoastaan sitä, että onko teidän yritys ollut vaikeuksissa ennen koronapandemiaa. Eli käytännössä sellaiselle yritykselle ei voida myöntää tätä tukea, paitsi jos on pieni tai mikroyritys, niin niille voidaan tietyin ehdoin, vaikka nämä niin kuin vaikeuksissa olon kriteerit olisi täyttynyt. Ne kriteerit on vähän eri jokaiselle yrityskoolle, eli yrityskoiden kriteerit löytyy tuosta. Valitsette siitä sopivan, mikä teidän yrityksenne on, ja sitten tuosta valitaan, ja tästä luette nämä kriteerit.
ja sitten valitsette, että täyttyykö vai ei. Nyt jos tähän esimerkiksi valitsisi kyllä, niin täällä useammassa kohdassa tällä hakemuksella tulee tällaisia, että jos me huomataan, että teillä on suora tällainen syy, minkä takia sitä tukea ei voida myöntää, niin hakemus ehdottaa, että ei välttämättä kannata jatkaa tätä täyttämistä, koska sitä tukea ei voida myöntää vaikeuksessa olevalle yritykselle tässä tapauksessa. Ja samanlainen pop-up voi tulla myös siinä vaiheessa heti, kun te pääsette tämän hakemukselle. Eli kustannustukeahan ei voida myöntää yritykselle, joka ei ole esimerkiksi ennakkoperintärekisterissä tai jolla on veroja ulosotossa. Niin se tieto näytetään teille heti, kun te pääsette tänne hakemukselle, jos meille toimitetaan verohallinnolta esimerkiksi tieto, että teillä on veroja ulosotossa tai verovelkarekisterissä. Ja jos sellainen ilmoitus tulee, niin ei kannata jättää sitä huomiota, vaan esimerkiksi näistä veroveloista on mahdollista tehdä yleensä maksusuunnitelma verohallinnon kanssa, jolloin se merkintä sieltä verovelkarekisteristä poistuu. Eli kannattaa selvittää, mistä se johtuu, se meille toimitettu tieto, ja mahdollisuuksien mukaan koittaa se poistaa. Tosiaan, jos sitä ei saa poistettua, niin silloin käytännössä sitä tukea ei myöskään voida myöntää. Ja siinä sitten, jos esimerkiksi maksusuunnitelman onnistutte tekemään, niin siinä on noin 3-7 päivää on se viive, että se tieto päivittyy meille, niin ennen sitä hakemusta ei kannata lähettää. Eli täältä alhaalta löytyy tämä tallennan luonnos ja lopeta, niin te voitte tosiaan tallentaa tämän hakemuksen luonnoksena. Eli nyt esimerkiksi voin näyttää, että eli tästä kun painatte tallennan luonnos ja lopeta, teille kerrotaan, että tämä tallennetaan luonnoksena, ja tähän voi palata myöhemmin, mutta ei vielä lopeteta. Ei vielä lähetetä. Eli tuosta voidaan painaa tallenna ja lopeta. Sen jälkeen tällä etusivulta löytyy tämä meidän aloittama tai tallentama sulkemiskorvauksen hakemus, ja tästä pääsee jatkamaan sitä. Tosiaan siinä oli ainoa, mitä kysytään täällä toisella välilehdellä. No sitten tullaan tähän kolmannelle välilehdelle, joka on ehkä se hankalin tässä meidän hakemuksella tai monimutkaisin täyttää. Eli ensin tässä on teidän päätoimialanne, mikä on verohallinnolle ilmoitettu tämän vuoden alussa tai se, mikä on ollut silloin voimassa. Ja tässä kohtaa, jos se on tällainen, mille me ollaan tunnistettu, että on suoraan kohdistunut rajoitus, eli käytännössä kylpylä, kuntosali, sisäleikkipuisto, ravintola, kahvila, anniskelupaikka, tämän tyyppiset, niin silloin se vaan näytetään tässä. Jos teidän päätoimiala sitten sattuu olemaan joku muu, niin silloin tähän avautuu semmoinen ylimääräinen kenttä, missä teitä pyydetään vaan selventämään, että tässä kysytään, että miksi ja millä rajoituksilla yrityksen liiketilojen käyttöä tai tapahtuman järjestämistä on rajoitettu. Eli käytännössä, jos nyt sitten teidän päätoimiala on esimerkiksi, mikä tahansa se ikinä onkaan, mutta ei näitä meidän tunnistettuja, ja teette sitten kuitenkin oikeasti vaikka ravintolatoimintaa, niin sitten kirjoittakaa siihen, että tämä ravintolarajoituksella rajoitettu, koska te teette ravintolatoimintaa. No sitten tässä kohtaa seuraavaksi pitää valita, että haetteko te täältä toimitilan sulkemismääräystä tai aukiolorajoitusta, peruuntunutta tapahtumaa vai molempia. Tehdään nyt selvyyden vuoksi niin, että täytetään ensin tämä hakemus täällä toimitilan sulkemismääräyksellä, ja sitten palataan ja näytän erikseen tuon peruuntuneen tapahtuman, mutta aika harvalla varmaan molempia näitä on samaaikaisesti. Eli valitaan tästä toimitilojen sulkemismääräys, kun meillä nyt esimerkiksi tämä kuntokeskus tässä esimerkissä on. No tässä pyydetään lyhyesti kuvailemaan yrityksen liiketoimintaa, palveluita, tuotteita, toimialaa. Eli tähän kirjoitetaan, mikä nyt ikinä, tai mitä te ikinä teettekään, semmoinen, mikä auttaa meitä ymmärtämään, että miten se rajoitus on vaikuttanut tähän. Eli voidaan esimerkiksi kirjoittaa tähän 24/7 auki oleva kuntosali, lisäksi ryhmäliittoa ja personal trainer palveluita. Eli ei tarvitse sen pidempään kirjoittaa, kun siitä käy selväksi, että mitä te niin kuin oikeasti teette. No sitten, jos yritys on tehnyt ALV-ilmoituksen marraskuulle 2021, niin se näytetään tässä se summa. Tätä ei pysty tosiaan muokkaamaan, mutta tässä on sitten kenttä, jos teillä on sen lisäksi ALV-vapaata tai myyntiä, jota ei ilmoiteta ALV-ilmoituksella, niin sen voi ilmoittaa tässä sitten erikseen. Ja jos taas olette esimerkiksi neljäksi vuosi-ilmoittaja tai vuosi-ilmoittaja, teillä ei ole tätä marraskuun 2021 ALV-ilmoitusta tehtynä, niin silloin tähän pystyy kirjoittamaan ihan vapaasti sen teidän liikevaihtonne. No sitten, tässä on nyt tosiaan tämä sivun ehkä hankalin kohta täyttää. Eli tähän pitää nyt täyttää sulkemismääräyksittäin
nämä teidän toimipaikkanne. Ja sen lisäksi arvioida, että miten se sulkemismääräys on vaikuttanut tähän. Eli niin kuin aiemmin puhuttiin, eli esimerkiksi kun ravintoloilla on ollut todennäköisesti ainakin 3 eri sulkemisaikaa, niin jokainen niistä pitäisi käytännössä tähän ilmoittaa erikseen. Eli käytännössä, jos teillä on kaikilla sulkemismääräyksillä olisi sama se sulkemisaika, tai se olisi vaikka kokonaan suljettu koko ajalta, niin silloin tämä voi ilmoittaa yhtenä pätkänä, mutta esimerkiksi tässä tapauksessa niin kaikki nämä pätkät pitää ilmoittaa erikseen meille. Eli käytännössä tähän ilmoitetaan se sulkemismääräyksen alkamispäivä, eli ensimmäinen päivä, kun teidän on määrätty pitämään se suljettuna, eli esimerkiksi laitetaan 1. tammikuuta tähän, ja sitten tähän laitetaan se sulkemismääräyksen päättymispäivä, olkoon se nyt sitten vaikka 31.1. Sitten tähän lisätään toimipiste, eli täältä löytyy toimipisteet. Täällä on olemassa taustatieto, jossa mahdollisesti teidän toimipisteet näkyy jo valmiina, eli te voisitte tästä listalta vaan valita. Jos niitä ei näy, niin tänne pitää kirjoittaa, eli esimerkiksi kuntosali Kuntis, Mannerheimintie 101, Helsinki. Ei osu sinne. Tuossa, näin. Ja lisätään tämä toimipiste tänne. Eli jos teillä on vain yksi kuntosali, niin silloin, ja ei ole mitään muuta toimintaa, niin silloinhan todennäköisesti tämän teidän yhden kuntosalin liikevaihto marraskuussa tai myyntimarraskuussa on ollut tämä yrityksen koko liikevaihto. Ja sitten tässä kysytään se sulkemismääräyksen alaista myyntiä marraskuussa. Eli käytännössä, jos tällä aikavälillä tämä kuntosali on määrätty olevan kokonaan suljettu, niin silloin se toimipisteen koko liiketoiminta on kielletty. Jos sitten taas olisi esimerkiksi tämän lisäksi jotain verkkovalmennuksia tai jotain muuta, mitä ei ole suljettu, niin silloin tähän ilmoitettaisiin se luku, mikä marraskuussa on muodostunut siitä myynnistä, joka nyt sitten tällä aikavälillä on rajoitettu. Eli voi olla vähän hankala ensin ymmärtää, mutta käytännössä siis tässä haetaan sitä, että jos tämä kyseinen rajoitus olisi tullut annettu teille marraskuussa 2021, niin mikä osuus teidän myynnistä olisi jäänyt sen rajoituksen takia saamatta? Eli nyt jos esimerkiksi siitä meidän verkkovalmennuksesta olisi muodostunut 2 500 € liikevaihtoa siellä marraskuussa 2021, niin silloin tähän kohtaan ilmoitetaan 7 500 €, joka on se varsinaisen niin kuin kuntosalin liikevaihto. No sitten meillähän voi olla useampia toimipisteitä, jotka voi olla eri kunnissa. Eli meillä voi olla vaikka kuntosali Helsinki, joka on nyt sitten Mansku tuohon. Ja sitten otetaan taas Helsinki, näin. Eli käytännössä kaikki ne toimipaikat, joita on tällä samalla sulkemismääräyksellä rajoitettu, niin ilmoitetaan tässä kohtaa. Eli nyt sitten tämä esimerkiksi jaettaisiin puoliksi näiden, jos meillä olisi liikevaihto, niin että se jakautuisi täysin puoliksi näiden kanssa, ja että nämä olisi kokonaan suljettu, niin se täytettäisiin näin. Kuntosaleillahan todennäköisesti ne on ollut koko ajalta kokonaan suljettuja, mutta jos nyt ajatellaan, että olisi vaikka ravintola, ja meillä olisi 2 ravintolaa tässä, niin silloin todennäköisesti tällä aikavälillä on ollut hieman rankemmin rajoitettu. Eli voisi esimerkiksi olla, että 3 000 € on tässä kohtaa tämä sulkemismääräyksen alle jäävä aika. No sitten kun me lisätään tänne uusi sulkemiskausi, eli nyt jos se rajoitus on sitten vaikka helmikuun alusta ollut erilainen, niin me laitetaan tänne helmikuun 1. päivä ja sitten se rajoituksen 5. päivä, jos on ollut koko kuukauden, niin käytännössä näin. Sitten lisätään tänne uudestaan nämä toimipisteet. Nyt koska me ollaan lisätty ne jo tuolla aiemmin, niin ne löytyy tästä suoraan. Eli samalla tavalla kuin ne näkyisi, jos siellä meidän taustatiedossa olisi jo näkynyt se teidän toimipaikka. Eli lisätään nämä tänne. Ja nyt nämä myynnit marraskuussa, niin näittehän pitää olla tietysti samat kaikissa. Eli kun tässä kysytään tismalleen sama asia. Mutta nyt jos helmikuussa tämä rajoitus on ollut hieman lievempi, niin silloin tämä sulkemismääräyksen alainen myynti saattaa olla vaikka 2 000 € tässä tapauksessa. Sitten samalla tavalla lisätään tämä meidän toinen toimipiste. Taas kerran tämä pitää olla sama kuin tuo aiempi ja tälläkin vaikka 2 000. Ja todennäköisesti siis ravintoloilla näitä on ainakin
yleisimmin taitaa olla 3 tai 4 näitä eri rajoitusmääräyksiä, niin käytännössä jokainen niistä laitetaan samalla tavalla tähän. Siinä on tämä kohta. No sitten mennään eteenpäin, eli itse korvaushakemukselle. Ihan siksi täällä tulee vastaan tämä teidän tilinumero. Kannattaa tarkastaa tässä vaiheessa. Eli tämä tulee suoraan Verohallinnolta. Jos se on väärin, niin ilmoittakaa sinne Verohallinnolle se uusi, ja sitten se päivittyy meille sen 3-7 päivän kuluessa. Sitten tässä näkyy palkkakulut. Nämä tulee siis suoraan tulorekisteristä. Ja näihin lisätään automaattisesti 20% käytännössä korvaamaan työnantajan sivukuluja. Sitten jos kyseessä on toiminimi, avoin yhtiö tai kommandiittiyhtiö, niin tässä voidaan lisäksi huomioida yrittäjän ja yrittäjän puolison tai yrittäjien YEL-työtulot. Niin käytännössä tähän avautuu silloin erillinen kenttä, missä teille kysytään teidän YEL-työtulon arvoa ja sitten teidän maksuprosenttia. No sitten täällä kysytään kuluja. Eli tosiaan tammi- ja helmikuulta huomioidaan nämä kulut. Niin tähän sitten täytätte kaikki kulut. Eli unohtikin tuossa aiemmin sanoa, eli jos teillä sit olisi esimerkiksi niin, että teillä on tämmöinen monialainen yritys ja teillä on jotain toimintaa, mitä ei ole ollenkaan rajoitettu. Esimerkiksi teillä olisi joku minimarketti, jonka aukioloaikaa ei olisi ollenkaan rajoitettu. Niin silloin se käytännössä vain jätetään tästä ulkopuolelle. Eli näiden summien ei tarvitse olla yhtä suuri kuin tämä. Eli jos esimerkiksi teidän minimarketti olisi 2000 euroa teidän liikevaihdosta, niin silloin ilmoittaisitte tänne vain 4000 euroa. Tai jos teillä on vaikka nettikauppa, joka pyörii niin kuin ihan omana toimipisteenä. Mutta tosiaan täällä korvaushakemuksella niin pyydetään ilmoittamaan koko yrityksen joustamattomat kulut. Eli riippumatta käytännössä siitä, onko sitä toimintaa rajoitettu vai ei, niin pyydetään ilmoittamaan ne kulut, koska se tosiaan tuossa aiemmassa vaiheessa jo huomioitiin, jos teillä on sellaista liiketoimintaa, mitä ei ole ollenkaan rajoitettu. Eli tähän ilmoitetaan koko yrityksen kulut, esimerkiksi vuokra 3000 euroa, sähkö ja vesi, mitä nyt sitten teidän sähkölaskut onkaan. Tässä on nämä kaikki kululajit, ei mennä näihin jokaiseen yksityiskohtaisesti. Mutta nämä on tosiaan ne, mihin saattaa ehkä mennä niin kuin ylimääräistä aikaa sitten, kun jos ei ole helposti saatavilla näitä kaikkia lukuja. Mutta tässä on tosiaan nämä luvut, mitä ilmoitetaan tässä suljetussa liiketoiminnassa. Ja sitten sen jälkeen täällä näkyy aiemmat korvaukset. Eli jos teillä on myönnetty aiempia korvauksia, niin ne näkyy tässä listassa. Katsotaan, onko siinä kaikki. Jos ei, tai jos siellä on virheitä, niin ilmoitetaan tässä. Tai jos sieltä puuttuu joku, niin täällä voidaan käsin sitten ilmoittaa. Eli tämä on tosiaan sen takia, koska tämän puitetukiohjelman maksimimäärä on tällä hetkellä ainakin 2,3 miljoonaa euroa, niin sen enempää me ei voida maksaa ja sen takia meidän pitää seurata sitä rajaa. No sitten kysytään, onko yritys, teatteri, orkesteri tai laitos, joka kuuluu valtionosuuden valtionavustusten piiriin? Ei ole. Ollaanko taidealan toimija, joka saa taiteen edistämiskeskuksen avustuksia? Ei olla sitäkään. Sitten, eli nämä on käytännössä tuen myöntämisen esteitä. Ja sitten tässä on tuen määrästä vähennettävät asiat, eli opetus- ja kulttuuriministeriön avustukset, joita ei ole myöskään saatu, tai vakuutuskorvaukset, joita ei ole myöskään saatu. Jos näihin valitsisi kyllä, niin täällä sitten kysytään, mikä avustus on ja paljonko on maksettu, tai mikä vakuutusyhtiö ja paljonko on maksettu. Siinä oli käytännössä tämä hakemus. Sitten täällä vahvista ja lähetä -välilehdellä, niin täällä on käytännössä näin tiedä, mitä me ollaan aiemmin täytetty. Ja sen lisäksi kysytään, onko täällä salassa pidettyjä liike- tai ammattisalaisuuksia. Koska lähtökohtaisesti kaikki viranomaiselle toimitetut asiakirjat on julkisia. Ja valtiokonttori tekee sitä tarvittaessa sen päätöksen, että onko siinä salassa pidettyjä liike- tai ammattisalaisuuksia. Mutta te pystytte tässä ilmoittamaan, jos täällä sellaisia teidän mielestänne on. Todennäköisesti täällä ei hirveästi mitään erityisen salaista ole. Ja sitten nämä pitää vakuuttaa oikeaksi nämä annetut tiedot ja hyväksyä tietosuojaseloste ja se, että me lähetetään teille sähköisesti sekä se päätös että mahdolliset lisäselvityspyynnöt. Katsotaan sitten vielä, miltä tuo hakemus näyttäisi, jos me haettaisikin tätä peruuntunutta tapahtumaa. Eli käytännössä vaihdetaan tämä peruuntuneeseen tapahtumaan. Ja tässä on nämä kriteerit, mitkä vähän aiemmin katsottiinkin. Ja täältä lisätään uusi tapahtuma. Eli täältä taas vähän saman tyyliin kuin niitä rajoitusmääräyksiä lisäällään tapahtumia niin monta kuin niitä nyt sitten on sattunut olemaan. Tässä kysytään, minkälainen tapahtuma.
Otetaan nyt tuo konsertti, koska minulla on tämä laulufestivaali jo täällä. Milloin tämä tapahtuma on ollut? Vaikka helmikuun ensimmäinen päivä, viiva helmikuun toinen päivä. Kunta, Eekkerö. Onko, ja tosiaan sitten kysytään, olisiko tämä voitu järjestää, jos olisi pyydetty koronapassia? Ei olisi. Onko kyseessä toistuva tapahtuma? Ei ole. Tapahtuman kuvaus. Iso laulu, tapahtuma, esiintyjinä, jne. Tähän saman tapaan vähän kuin siinä liiketoiminnassa, niin selitettä vaan, että minkälainen tapahtuma kyseessä olisi ollut. Pyydetään arvioitu yleismäärä, tässä tapauksessa vaikkapa 1000. Ja tähän voi sitten vielä laittaa tapahtuman verkkosivut, jos haluaa, niin auttaa meitä mahdollisesti selvittämään. Nyt meillä on täällä tämä meidän tapahtuma, ja sitten näitä voisi täällä periaatteessa olla niin monta, kun nyt vaan on tähän ajanjaksolle osunut. Ja jos meillä on tämä tapahtuma, niin silloin tämä on vähän erinäköinen tämä aiheutuneiden kulujen osio. Eli täällä kysytään hieman eri kuluja kuin aiemmin. Ja tosiaan tässä kannattaa huomioida se, että nämä kulut voidaan huomioida lokakuusta helmikuun loppuun olevalta ajalta. Eli käytännössä hieman laajemmalta ajalta kuin mitä tuossa aiemmin voidaan noissa suljetussa liiketoiminnassa. Eli esimerkiksi palkkakulut tai tapahtumatilojen vuokraus, kaikki nämä, jos ne on aiheutunut tällä välillä, niin ne voidaan huomioida. Mutta siinä oli käytännössä, muuten sitten tämä hakemus on samanlainen riippumatta siitä, että kumpaa te näistä haette. Voidaan nyt vaihtaa tämä vielä takaisin tähän meidän toimitilojen sulkemismääräykseen. Mutta tosiaan siis molempiakin voi hakea. Silloin tästä vaan tulee vähän pidempi tästä hakemuksesta. Ja sen takia nyt sitä näyttänyt, ettei mene sekaisin, että kummassa kysytään kumpaa. Tämä on nyt se peruuntunut tapahtuma sieltä pois. Ja tosiaan mennään tänne ihan loppuun. Nyt me ollaan tarkastettu kaikki tiedot ja hyväksytty kaikki. Me voidaan lähettää meidän hakemus. Tässä vielä kerran pyydetään varmistamaan, että tämä sähköposti osoitetaan varmasti oikein. Vahvistetaan se ja lähetetään. Ja sitten muutaman hetken se kestää ja sen jälkeen tulee viesti hakemuksesi vastaanotettu. Tässä on teidän hakemustunnus, kannattaa ottaa talteen sitten hakemisen jälkeen. Tuosta voi halutessaan tallentaa kopion tästä. Ja samalla hetkellä tähän sähköpostiin pitäisi kilahtaa päätöskopio. Ja se oli oikeastaan siinä. Sen jälkeen on saatu haettua tämä. Sitten ei tarvitse oikeastaan tehdä muuta kuin odottaa, että meiltä lähestytään joko päätöksellä tai mahdollisella lisäselvityspyynnöllä. Siinä oli oikeastaan kaikki, mitä minulla oli tänään näytettävänä. Kiitoksia, Joonas. Katsotaan, tänne on tullut muutama kysymys, niin meillä on ihan hetki tässä vielä aikaa. Niin tässä on itse asiassa viimeisimpänä kysymyksenä nyt Joonakselle, jos voit heti vaikka vastata tähän, että täällä kysytään, että eli jos on vain yksi toimipiste, merkitään rajoitusajankohtaan 100% sataprosenttisesti tieto marraskuun mukaan, eikä myyntiajankohtia tarvitse selvitellä. Joo, eli siis käytännössä, jos meillä olisi vain yksi kuntakeskus, niin silloin tämä täytetään niin, että laitetaan tähän tämä meidän yksi toimipiste. Ja silloinhan, jos meillä ei ole mitään muuta toimintaa kuin vain tämä, niin silloin, mä laitankin tämän jaa jo pois, mutta saanko sen takaisin vielä. Noin. Eli jos meillä on vain tämä yksi toimipiste, niin silloinhan käytännössä todennäköisesti meillä tämä koko AV-ilmoitettu myynti on tämä 10 000 euroa. Eli tähän laitetaan se 10 000 euroa. Ja sitten riippuen siitä, että onko se ollut kokonaan suljettu, vai vain osittain, vaikka aukioloajan rajoitettu, niin sitten tähän ilmoitetaan se toinen summa. Mutta tosiaan yhdellä toimipisteellä, tai jos on vain yksi piste, niin silloin ei tarvitse tietenkään lisätä muita pisteitä, mutta edelleenkin näitä sulkemismääräyksiä tarvii lisätä, jos ne on ollut erilaisia. Eli vaikka just ravintoloilla, vaikka olisi yksi ravintola, niin niitä on ollut erilaisia niitä sulkemismääräyksiä, ja tietenkään se vaikutuskaan ei todennäköisesti ole sama. Onko se riippuen siitä, että onko se ollut 18 vai 20 vai 24 asti saanut olla auki. Vastasiko tämä kysymykseen? Toivottavasti vastasi kysyjän kysymykseen. Tänne tuli vielä yksi nyt
sitten liittyen noihin tapahtumiin, että todetaan, että tapahtumista jää iso osa pois, eli lipputulot. Oliko ne lipputulot siellä? Tämä on käytännössä tosiaan tällä ei korvata niin kuin menetettyä myyntiä, vaan tällä korvataan kustannuksia. Riippumatta siis siitä, että kumpaa te haette, niin sitä menetettyä tuottoa ei tällä ole tarkoitettukaan korvattavaksi, vaan nimenomaan näitä kustannuksia. Eli sen takia se tosiaan tulee jäämään ulkopuolelle. Täällä oli aikaisemmin, ehkä tähän jo tuossa sun esityksessä jo vastattiinkin, mutta aikaisemmin tullut tällainen kysymys, että miten ilmoitetaan palkat, joiden ansainta on ollut helmikuu 2022, jos ne on maksettu vasta maaliskuussa 2022? Käytännössä ne pitäisi näkyä tässä ihan oikein, eli sinne tulorekisteriin voidaan ilmoittaa ansaintakausi, joka ei välttämättä ole sama kuin se palkanmaksu. Kausi. Niin silloin se todennäköisesti pitäisi näkyä tässä ihan oikein, jos se on vain ilmoitettu tosiaan se. Muistaakseni tämä tosiaan meni se ansaintakauden mukaan. Mutta jos näissä nyt sitten on niin kuin jotain virheitä, niin näitähän ei tosiaan suoraan pysty muokkaamaan, mutta voitte silloin lähettää sen lisäselvityksen täältä. Eli mennään tänne yritystukien lisätietoilmoitukselle. Jos lukee 15 minuuttia, ei tämä yleensä ihan niin kauan välttämättä kestä. Tänne laitetaan nämä samat tiedot, mitä äsken laitettiin, ja sama firma. Ja nyt sitten oikealla yrityksellä, kun tämä on tämä testiyritys, niin tämä on toki hirvittävän paljon näitä, mutta oikealla yrityksellä, kun tätä voi hakea vain kerran, niin todennäköisesti teillä on täällä vain tämä yksi sulkemiskorvaushakemus. Tämä on tämä, mikä me tänään lähetettiin. Valitaan se, valitaan lisätietoilmoitus. Tähän voi kirjoittaa, millä tavalla se on väärin, ja sitten täällä voi lisätä liitteitä. Ja sitten tämä lähetetään samalla tavalla. Niin käytännössä tällä tavalla voi sitten ilmoittaa, jos niissä on sitten jotain väärin. Kiitoksia. Kiitos. Haluaisikohan Ville tai Tinja vastata? Täällä on vielä tällainen kysymys, kun onko oikeutettu osittaiseen sulkemiskorvaukseen, jos liikuntatilassa on voinut järjestää toimintaa vain vuonna 2003 ja sen jälkeen syntyneille asiakkaille? Käytännössä tosiaan huomioidaan sieltä marraskuulta 2021 tosiaan se liikevaihto, ja sitten yritys arvioi tämän määräyksin tai säädöksin rajoitetun liiketoiminnan osuuden. Eli käytännössä sieltä marraskuulta 2021 sitten huomioidaan se liikevaihto, ja sen puolesta voi sitten arvioida, että mikä osuus siitä liiketoiminnasta on ollut esimerkiksi nyt näiden ikävuosien mukaan sitten rajoitettu osallistujien osalta. Kiitoksia. Meillä on ihan hetki aikaa. Tänne tuli kaksi kysymystä vielä. Katsotaan, jos näihin löytyisi vielä nopeasti vastauksia teiltä. Eli ravintola on lounasta ja alakarttia tarjoava yritys. Toimintaa on rajoitettu iltamyynnin osalta. Pitääkö marraskuun osalta siis selvittää, paljonko myynti on ollut esimerkiksi kello 18 jälkeen? Juurikin näin tässä tapauksessa. Eli se ilmoitetaan siellä sulkemisen kohteen olevan liiketoiminnan osuudessa se kuuden jälkeinen myynti. Ja vielä yksi kysymys. Eli anniskeluaika rajoitettu 9-17 ja aukioloaika on rajoitettu kello 5-20. Miltä ajalta ilmoitetaan sulkemismääräyksen alainen myynti, kun aukiolo normaalisti kello 22 asti? Tästä itse asiassa taitaa olla nyt esimerkkejä tuolla meidän usein kysytyssä kysymyksissä. Sinne eilen lisättiin, mä voin ne vaikka tuohon linkata. Oliko teillä tuohon vielä jotain muuta lisättävää vastausta? No varmaan sen verran voisin kommentoida, että tosiaan siellä usein kysytyissä kysymyksissä on varmasti selkeiten vastaus tähän, mutta jos tosiaan on minkäänlaista epävarmuutta, niin voisin suositella jättää sen lisätietoilmoituksen, että se on aika helppo tapa sitten kuten Joonas tuolta näyttikin, niin jättää meille lisätietoilmoitus, että jos on epävarmuutta siitä, että ilmoittaako oikein kellonajan hakemuksella, mutta tosiaan kannattaa sieltä nettisivuilta tutustua tarkemmin varmastikin.
Joo, mä lisäsin sen nyt tuohon linkin siihen kysymykseen. Mutta meillä alkaa nytten aika tässä loppua. Kiitoksia oikein paljon meidän asiantuntijoille ja tosiaan tämä webinaaritallenne löytyy sitten tämän saman osallistumislinkin takaa ja tuolta meidän nettisivultakin piakkoin. Kiitoksia oikein paljon kaikille osallistujille ja oikein mukavaa loppupäivää. Kiitos. Hei hei.